Moro. Kyseltiin tätä skootteriprojektia, että millä mallilla on, niin no katsotaan nyt, mihin asti mä oon saanut sitä rakennettua. No joo, eli tänne tuli tää pakoputki. Yasuni. Tää on Yasuni C16 City. Ja tämä on tarkoitettu vaakaminarelliin, mopoa 50 tai 70, niin tää ei aivan suoraan sovi, koska tässä on tässä on eri mitta sylinteristä näihin lohkon kiinnikkeisiin. Eikä tuossa mitassa on joku 1,5 senttiä eroa, niin mun piti siirtää, tuolla näkyykin tuo näkyy tuommoista reikää, niin mun aika paljon piti pidentää noita reikiä tuolta, että mä sain sen pullattua kohdilleen. Tästä jo näkyykin, että minkä verran siinä oli. Siinä oli joku 1,5 senttiä oli heittoa, että sen sai siihen kohdalleen. Tai piti lisätä tuossa oli pieni semmonen siirtovara, mutta mun piti vielä isontaa sitä, että mä sain laittua tänne. Tän tosiaan kohdilleen. Mutta ei ollut kovin hankala homma. Mä tein pari reikää tuohon uutta vaan, niin se oli sillä selvä. Ja tämän putken mä nyt valittiin ihan vaan sen takia, että tää nyt sattui löytyä mun tavarapaljoudesta ja jäänyt mopoajoilta ja tää on aika hyvän mittainen tai hyvillä mitoilla. Eli tää voisi periaatteessa toimiakin täällä. En tiedä toimiiko, saa nyt nähdä. Se nyt selviää sitten kuukauden tai parin päästä, milloin pääsen nyt testiajolle. Tähän saa tosi huonosti näitä putkia. Mä katoin silloin niin ainut järkevä tähän olisi ollut Technicas RS2. Ja se on oikeastaan samoilla mitoilla kuin tämä putki. Ehkä mä en olisi hyötynyt sitä mitään se ostosta luultavasti. Niin. Ja se on tavallaan järein tai tehokkain putki, minkä tähän saa tähän moottoriin. Eli jos tämä ei toimi, niin sitten ollaan tämän kanssa vähän ongelmissa, että miten he saadaan toimimaan. Toki tähän voisi jonkun piakkioputken morata, kun niihin saa piakkion kevareihin kevariskootteriin saa hyvinkin näitä putkia, mutta tosiaan tähän minarelliin ei saa. En tiedä minkä takia. Ehkä näitä virjetään vaan niin vähän. Justiin näitä sitten. Ja sitten vielä näistä tulpista. Sytystulpista. Eli tässä oli jostain syystä tähän oli laitettu PR6S ja sehän on väärä tähän. Eli se pitäisi olla PRHS. PR6HS tähän varmaan oli se oikein. Niin. Tämä pistän ton kasin tähän kiinni. Se on varmaan ihan hyvä tällä viritysasteella. Eli tässä tulpas mikä tässä oli, niin tää jäi sinne kannen sisälle aika pahasti, kun tuossa on lyhyempi tuo kierre. Eli tähän pitää olla justiin tää HS-tulppa. Että se menee tonne oikeaan syvyyteen. Tämä on joku käytetty tulppa vaan, mutta mä nyt tolla voi lähteä testailemaan, että miten se pelittää. Mutta juu, ei nyt tällä kertaa se tän enempää. Seuraavasti onkin seuraava videosta varmaan niinku tän testikäyttö, että miten tää moottori nyt pelittää. Kevariskootterin moottori. Nyt se on se 117 kuutiota. Mutta joo, katsellaan sitten lisää. Morjens.